Helsingin kaupunginvaltuusto on kaupungin tärkein päätöksentekijä. Valtuusto päättää kaupunkilaisten elämään vaikuttavista asioista, kuten maankäytöstä, suurista hankkeista ja palveluiden suuntaviivoista, sekä kaupungin strategiasta ja budjetista. Kaupunkilaiset valitsevat valtuutetut joka 4. vuosi. Valtuusto päättää muiden keskeisten toimielinten kokoonpanoista. Valtuuston valitsemat pormestari, 4 apulaispormestaria ja 10 muuta jäsentä muodostavat kaupungin hallituksen, joka johtaa kaupungin toimintaa. Pormestari johtaa kaupungin hallintoa ja taloudenhoitoa sekä edustaa kaupunkia. Viranhaltijat ja asiantuntijat valmistelevat päätöksentekoon tulevat esitykset. Toimialalautakunnat, joiden puheenjohtajana toimii apulaispormestari, päättävät tietyistä asioista itse ja tekevät osasta asioita esityksen kaupunginhallitukselle. Kaupunginkanslia tekee suoraan ehdotuksia kaupunginhallitukselle. Valtuustoon menevät asiat käsitellään ensin kaupunginhallituksessa. Helsingin kaupungin päätöksenteko on mahdollisimman avointa. Kannustamme kaupunkilaisia osallistumaan. Voit seurata päätöksentekoa ja osallistua monin tavoin. Valtuuston kokouksia voit seurata valtuustosalin lehterillä tai suorana lähetyksenä Helsinki-kanavalla. Sinulla on mahdollisuus vaikuttaa.